Tervehdys rakkaat lapsukaiset. Tänään me luetaan mun Instagram DM'iä, koska mä en avaa mun Instagram DM'iä. Miksi? En mä tiedä. Lisäksi alisa contentti tulee loppumaan, koska hallitus eristää koko v*** maan. Mä en pääse sinne. mä lyön lyö vaikka vetot. <coughs> mä pääsen sinne jotenkin, koska Suomen valtio on... Suomen valtio, joten mä en jaksa usko, että ne pystyy <coughs> eristämään sitä koko paskaa, mutta voitte valmistautua siihen, että mulla on täällä DMissä paljon, heti siellä on kaksi tyttöä, ja Anttu voi tietysti seuraa jotain muijaa. Seitsemän päivää sitten viimeksi DM, onneksi <coughs> ketään ei kiinnosta viestittää mua. Kaksi juustateriakuponkia Hesessä. Hei! Turpa Sara Linneaks kysyy, miten sä se saa sen viin yhdistettyä nettiin. Mä oon aika varma, että se viin online, öö, se lopetettiin, joten sitä ei niinku saa yhdistettyä nettiin. Mutta mistä minä tiedän. Enni Tuuli on lähettänyt vaan meemin, jonka mä näin jo kaksi vuotta sitten. Tää on aika, aika fani. Kiitos tästä hyvin paljon. Öö, Koivunen Viljami kertoo, että näin sut ja Alisan kahdella s -tällä. se, se kirjoitetaan yhdellä s -tällä. Alisan kanssa perjantaina pizzahutissa. Me oltiin Alisan kanssa perjantaina pizzahutissa. Tää on hyvä, kun tänne aina igc ja Snapchattiin tulee ilmoitus siitä, että missä Alisa milloinkin menee. Voi seurata. Tää on se reagoin surunaamalla siihen, että mulla tulee videokello se on tragedia, suuri tragedia. Soininen Ossi kertoo, että se ei pysty äädämäämään mua snöpid. Se on hyvin mahdollista. Moro, viititkö jakaa? Klikkaa profiilista kaikki tärkey. Korona-uutiset nyt yhdessä paikassa. Hästä korona. Minua ei kiinnosta pätkääkään. Ei yhtään kiinnosta. Ei mua kiinnosta. Ei kiinnosta. kiinnosta. Tässä pämmin mun ig kuvin tätä samaa. Klikkaa profiilista kaikki tärkey. Korona uutiset yhdessä paikassa. Ja sit <coughs> mua lisätään tämmösiin ryhmiin, niin kun mä kiinnostaa ihan järkevästi transhomot ja 25 muuta. Oho, joku sanoi siellä sen n-sanan. Nice. Ei kiinnosta! Joku on reagoinut huutonauruemoilla mun tarinaan. Wow. Miksei sua pysty addään snapissa? Sitten tässä on tämmönen... Wow. Very funny meme. Sitten täällä on tommonen kana juttu. Ja sit siinä on fotosopattu äh, Tarja Halonen alasti. Kiitos tästä. Lentävä mutantti norsu kaksi viikkoa sitten. Jos vastaat tähän, niin donaan 100 ei. Mä oon aika varma, että Aatu.kirjavainen ei donaisi 100 euroa, jos mä vastaisin tähän viestiin. Se oli surullista, kun Niilo 22 sai bännit YouTubeen. Mä ymmärrän surusi hassupoika XD, jonka biossa lukee Always Lonely. Bian on äijien ilta. Hei, tää oli tää äijä, mikä. Me ajettiin Saterin suoralle. Sinne kääntyi Memari meidän perään. Mä yritin mennä viivoille sen kanssa. Se ei tullut viivoille mun kanssa. Ja sitten sieltä tuli tommonen jätkä, joka kertoi, että. Vittu so. Ne oli tullut Helsingistä koskelle? Ja ne tunnisti mutta Tää oli... Mielenkiintoinen kohtaaminen. Sit se pyysi mua seuraan sitä ig niin mä ajoin välittömästi hirveätä vauhtia pois paikalta. Hei! Onks tää nyt totta, että Niilo22 sai bännit YouTubeen? Vastaus vähän myöhässä, mutta kyllä se sai. Ei kai. Ei saanu. Kyllä sai. Miksi Niilo22, eli Lempäälän keisari, sai bännit YouTubeen? Miksi? Tiiäkkö? Tiiän, muuten kerro. Täällä on aika monta tähän Niilo-juttuun vastattu. Mikä tää on? Täältä tuli omakotitalosta kuva. Toisesta omakotitalosta kuva. Muuttakaa Alisankaa, kun neljöhinnat kohillaan. Oh, Ahaa. Onnea, puolitoista vuotta Alisankaa. Tää onnitteli aika paljon myöhässä. Mutta... Niin. Finn Samuel laitto mulle moi. Moi. Jusu Hub. En yrittänyt. Hyvä, että et yrittänyt, koska nää, tää on aika kamala. Noi on ihan eri kokosia noin kirjaimet tuossa Jususanassa. Ja täällä joku lähettää, mä käskin laittaa niitä Wishmainoksia Snapchatissa silloin, kun mä pyydän niitä. Eikä Instagram missä randomisti, mutta ei kai siinä. Jusun fanit aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Kiitos tästä. Näitä on aika paljon tämmösiä keskusteluja, missä joku vaan soittaa mulle. Mä haluan sun papukaijat. Aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Onko tää niin kuin sun pelaaminen pähkinän kuorassa ja linkki jotain aio avata? Joku on lähettänyt mulle meemin. Loud porn noise. Very funny. Hei, Haluttaisi haastatella saa yhteen äidinkielen projektiin. Mielellään IRL, mutta videopuhelu toimii kans. Tampereella asutaan. Tää taitaa olla vähän myöhässä. 4. maaliskuuta. Oletko ikinä muualla kuin IG? Itse asiassa mä oon aika vähän IG. Ja sen takia mä en oo vastannut tähän. <coughs> Ootko nää täällä landrekissä? Huutonen merkki, huutomerkki, huutomerkki, kysymysmerkki, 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 emoji, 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 videokeskustelu. Videokeskustelu päättyi. Emoji, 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 apina emoji. Mä olin lantrekeillä. O ylpeä. Tykkäsin sun kaikista julkaisuista. Asiahan on sitten just näin. Mikä konepaikka sulla on? Mulla ei ollut konepaikkaa. Hähä. Joku on laittanut nuuskajuttuja juttuja. Nuuskajuttuja. Mikä IG-sivu? Tuletko Class of Clansia? Ok, boomer. <coughs> Miksi niin moni, että täällä on ollut tämmönen niin IG-stori, johon on pitänyt kirjoittaa tohon kirjoitusjuttuun, mikä tuossa storissa on. Niin ihmiset on vaan vastannut tekstille. En mä pysty vastaan siihen siinä tarinassa jos te vast, niin lähetätte mulle DM-viestin. Ymmärrättekö te? Niin kuin tässäkin. En mä, mä, en mä ole pystynyt vastaamaan. En mä edes nähnyt näitä. Ymmärrättekö? Tää on taas pämminyt mulle sen omia live-videoita, mitä mä en pysty edes katsomaan, koska sen IG on priva. Tämmösiä ig mia mulle lähetetään. Millaisia ig mia sä saat? Koska mä saan pelkkää sun Tykkää videosta ja tilaa kanava, että saadaan 100k nyt heti.